Pönttää vatsan sisälle, jos sellainen on. Nyt kun alavatsan kiristää, niin ylävatsa ei kiristy. Tämä on vähän vaikeaa, koska jos te kiristätte pallea, eli silloin se on koko vatsa, niin silloin ei pysty hengittämään, eihän? Eli vaan alavatsa kiristyy, vaan navanseutu kiristyy ja pakarat pysyy rentoina. Koska jos te kiristätte pakarat, alavatsan ja ylävatsan, niin sitten kävelette näin. Eiks vaan? Mut jos te annatte takapuolen olla rentona, pallea rentona, niin hengitys kulkee. Ainoastaan napan kireä. Nyt meillä on lantio rentona. Se voi keinua ihan vapaasti sivulle. Ja hengitys kulkee, mä pystyn puhumaan ihan normaalisti. Kaikki on nyt koko ajan se vatsa kireä alavatsa, eiks vaan? Seuraavaksi te nostatte rintakehän ylös. Kuppikoko kasvaa ainakin 2 koolla. Eiks vaan? Täällä ei ole miehiä paljonkin, ihan vapaasti. Rintakehä ylös. Joo. Katsokaa, ettei te vedä hartioita taakse näin, vaan hartiat on rentoina, olkapäät alhaalla. Pikkasen taaksepäin niitä hartioita. Rintakehä ylhäällä, alavatsa oli tiukkana. Nyt kaikilla on mielettävä ihan oikeesti, eiks vaan? Onko? Pylväs olo kaikilla. Sitten vähän keinutatte, katsotte, että se lantio keinoo, että jos te nyt leikisti kävelisitte, se lantio heiluu sivulta sivulle. Heiluuko? Onko lantio irtonainen? Joo. Elikkä nyt tulee rantakausi taas ja kävellään rannalla, bikinit uimapuku päällä ja lantio keinoo sivulle ja vatsa on piukkana. Niin kuin miehillä on aina rintakenä ulkona vatsan sisällä. Elikkä muistakaa, kun te lähdette, aina kun te kävelette, kaikki kävelee joka päivä, ennen päivän läpi, tehkää kävelyharjoituksia, käyttäkää lantio, antakaa lantion irrota, älkää hävetke käyttää lantio. Ja mielellään myös se, miettii sitä kävelyä niin, ettei kävellä jalat auki näin. Näin, klomps otetaan eteenpäin näin. Niin on tapana monella. Kiinnittäkää huomioon siihen, että jalat olis yhdessä. Piukka, kuvittelette oikein piukka menehame. Ja lantio keinoo.